Saksalaiset on vähän semmoiset kädet. Hän tykkää kaikista. Oi, rakkautta. No niin. Tosi hellää. Anita. Ikään kuin kerhon. Okei, no laitatko kuvan siitä? Odotan tässä ja toisaalta Joo. samahan se Joo. no, tässä on ollut se hyvä puoli, että me päätin nyt sitten, että minunhan olisi ollut ensimmäinen rooli. Noi! Tuu, Esteri, sinäkin. Niin. Noi. Ollaanko liian lähelle kameraa? Ei se haittaa. Juhu. Se kokeessa suoraan luovuttaa. Meillä on samanlaisia 2. Ai joo. Joo, mä tulin vaan katsoa, että mitä kaikkea täällä on. Kyllä, kyllä. Niin, että ei se lähde huini. Joo, se oli silleen... Hei, saitko rapsutuksia? Onko Ralmis sulle tuttu rotu? Mä toin vaan. Eli joskus lapset. Ja minkä ikäisiä nämä yksilöt tässä? Mä oon 9 ja 3 ja 12.